Tervehdys! Olisikaan tämä nyt se vihdoin se päivä, kun torilla tavataan, tarkemmin sanottuna Natorilla. Nimittäin asiat alkoivat pikkuhiljaa loksahdella kohdalleen. Tasavallan presidentti kävi Yhdysvalloissa ja tapasi Joe Bidenin. Sen jälkeen sunnuntai-iltana ehkä hieman yllättäen presidentti ja hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittinen valiokunta, eli niin sanottu TP-UTVA, kokoontuivat aikataulukiireisiin vedoten, kuten meille kerrottiin. No, aikataulukiireitä ne tietysti presidentin ja ulkoministerin Turkin matkatkin ovat, mitä emme silloin vielä tienneet. Tiistaina Ruotsin pääministeri Ulf Kristersson tuli esiin ja arvioi, että Suomi saattaa sittenkin liittyä NATOon ennen Ruotsia. Ja keskiviikkona kerrottiin, että Niinistö matkustaa Turkkiin ja tapaa Turkin presidentti Recep Tayyip Erdoğanin. Ei tarvitse olla kovinkaan kummoinen Sherlock Holmes, että näkee näissä viikon tapahtuvissa jonkinlaisen kaavan. Varsinkin kun se Unkarin Viktor Orban ihan sattumalta on myöskin Turkissa. Ennen näitä Turkki-uutisia täällä Suomessa ehdittiin käydä noin 3 päivää kestänyt Hornet-keskustelu. Tämä siitä syystä, että pääministeri Sanna Marin otti Kiovassa puheeksi Suomen Hornet-hävittäjät ja niiden mahdollisen luovuttamisen Ukrainalle. Marinin puolustajat kiirehtivät tietysti heti väittämään, että ei Marin itse ottanut tätä asiaa puheeksi, hän vain vastasi STT:n toimittajan kysymykseen, mutta ihan tarkalleen ottaen asia ei näin mennyt, vaikka STT:n toimittaja jostakin syystä itsekin tällaista kuvaa Twitterissä antoi ymmärtää ja levitti. Nimittäin STT:n toimittaja kysyi, että kun on esitetty, että Ukraina tarvitsisi hävittäjiä, niin mitä Marin tähän tuumaa? Ja Marin tähän vastasi, että Suomessakin voidaan käydä keskustelua Hornet-hävittäjistä. STT:n toimittaja ei siis puhunut Horneteista mitään, ennen kuin Marin itse keskustelun Horneteihin laajensi. Eurooppalaisessa keskustelussa sen sijaan on lähinnä puhuttu siitä ja puhuttu kuukausi kaupalla jo, että pitäisikö Puolan ja Slovakian ja mahdollisesti joidenkin muiden entisen Itä-Euroopan maiden luovuttaa Ukrainalle vanhoja neuvostoaikaisia MiG-29 hävittäjiä. Hornetit siis tulivat tähän keskusteluun vähän niin kuin yllätyksenä, kuten on jo todettu. Kokonaan toinen asia sitten on, että voiko Horneteilla edes vuoden 2026 jälkeen lentää Ukrainassa tai missään muuallakin, koska niiden rakenteet väsyvät ja metalli väsyy, mutta ei mennä nyt tässä siihen. Ylen pienpuolueiden vaalitentti oli paikoin mielenkiintoista seurattavaa, nimittäin ihan kuin olisi päästetty joukko aikuisia studioon. Kukaan ei puhunut toistensa päälle ja kaikki saivat puhua oman puheenvuoronsa rauhassa loppuun. Tampereella on kummasteltu sitä, että miksi jääkiekosta kohkataan ja on tällä viikolla kohkattu niin paljon, vaikka käynnissä on juuri ansaittu lepotauko runkosarjan päättymisen jälkeen ennen kuin tosipelit alkavat. Ja nythän ne tosipelit alkavat, kun Tappara saa vastaansa Kouvolan KK:n ja Ilves Porin Ässät. Ei, kun torilla vai oliko se Natorilla tavataan vai oliko se sittenkin Notpekin suihkulähtö.